hiekkavarastosta alkaa kotimaisen lasikuidun tarina. Hiekka muodostaa lasin raaka-aineista noin 70%. Hiekka siirretään hihnakuljettimilla tehtaan sisään ja siihen sekoitetaan tarvittavat kemikaaliot. Raaka-aineet on valittu siten, että lasi, joka valmistetaan lasivillaksi, on mahdollisimman neutraalia. Täten saadaan lasikuiduista kemiallisesti kestäviä ja mekaanisesti lujia. Valmis sekoite nostetaan sulatusuuniin, jonka alapäästä sula lasi linkoutuu erittäin ohuiksi kuiduiksi, jotka samanaikaisesti karkaistaan öljyllä. Rakennusmattojen valmistukseen käytettävä lasivilla syötetään automaattisesti neulomakoneeseen. Telat säätävät maton paksuuden. Koneessa lasivilla päällystetään molemmin puolin bitumivoimapaperilla. Reunat ovat umpinaiset. Ompelu suoritetaan 8 saumalla, jotka kiinnitetään vielä bitumilla. Valmis matto katkotaan määrämittoihin ja kierretään rullalle, joka näin on valmis aloittamaan matkansa rakennustyömaalle, jossa sillä on moninaisia eri käyttömahdollisuuksia. Kivitalon seinän lämmöneristys tehdään käyttämällä yhdistettyä seinärakennetta. Tässä tapauksessa on kantava tiiliseinä muurattu sisäpuolelle. Lasivillamatot kiinnitetään muuraukseen. Ne voidaan naulata saumojen kohdilta kiinni. Muurauksen yhteydessä pannaan saumoihin tartuntateräkset noin 5 kappaletta neliömetriä kohti. Näillä kiinnitetään lasivillamatot. Seinän ulkopuolinen osa muurataan puolen kiven paksuiseksi. Mielenkiintoinen erikoistapaus on jäähdytyshuoneen rakentaminen. Seinät on valittu betonista ja kosteus eristetty. 50 mm lasivillamatto kiinnitetään bitumilla vaakasuoraan asentoon. Toinen samanlainen matto kiinnitetään päälle pystysuoraan. Eristyskerroksen läpi ammutaan kiinnikkeet, joihin sidotaan betoniteräsverkko ja kanaverkko. Näiden varaan rapataan useissa kerroksissa sementtilaasti ja tuloksena tulee olemaan 5 cm vahvuinen raudoitettu betoniseinä. Kerrosten välisten iskuäänten eristäminen tehdään parhaiten uivan lattian periaatteella. Seinän vierustoista eristetään valettava kulutuslaatta huokoisen kuitulevyn kaistaleilla. Kantavan betonilaatan päälle levitetään 20 mm lasikuitulevyt. Levyn leikkaaminen sopivaan muotoon voidaan suorittaa esimerkiksi puukon avulla. Tämän jälkeen lattia peitetään lasikuitulevyillä. Saumat peitetään vuoraushuopanauhoilla. Raudoituksena voidaan käyttää joko ohuita betoniteräksiä tai teräsverkkoa. Tärkeää on, että raudoitus ei pääse painumaan eristyskerroksen sisään. Betoniteräkset sidotaan niin sanotulla sidelangalla. Nyt lattia on valukunnossa, joten betonivalu voi alkaa. Betonimassa tuodaan paikalle kärryllä ja levitetään lattialle. Sen jälkeen suoritetaan lattian oikean korkeuden määrääminen. Ja sitten seuraa tasoitus. Varsinainen kulutushinta teräs hierretään. Ääni eristetty väliseinä on yhdistetty rakenne 2 seinästä, joiden välissä on ääntä imevä materiaali. Tässä tapauksessa on seinä muurattu koksinkuonatiilistä. Lasivillamatto levitetään ja leikataan seinän pituisiksi paloiksi. Matto kiinnitetään naulaamalla laastilla tasattuun muuraukseen. Toinen seinäkerros muurataan keveistä punatiilistä. Lasikuituhuopa Karhuntaljassa on kuidut sidottu toisiinsa pääasiallisesti fenolihartsilla.
Kuitujen päälle suihkutetaan sideaine, joka koneessa kypsytetään vettä kestäväksi. Karhuntalja valmistetaan 58 cm levyisenä. Huopa leikataan 2 kerroskorkeutta vastaavaan pituuteen. Rullan paino on noin 8 kiloa. Puisessa asuinrakennuksessa voidaan kaikki lämmön edistystyöt suorittaa karhuntaljalla. Se sopii sellaisenaan sekä katto- että seinärakenteisiin, koska se voidaan helposti puristaa rakenteen määräämään paksuuteen. Joitakin esimerkkejä näyttääksemme siirrymme aluksi Inkoon saaristoon, jossa taiteilija Sven Relander on oman kodin pystytyspuuhissa. Meri-ilmasto vaatii hyvän lämmön eristyksen. Sen vuoksi on eristysaineiksi valittu karhuntalja. Rulla avataan ja katkaistaan puukolla. Huopa asetetaan seinään pystytolppien väliin. Näiden keskinäisen etäisyyden on mieluimmin oltava 60 senttimetriä. Vuoraushuopa kiinnitetään ja sen päälle vielä laudoitus. Kauniilla paikalla meren ääressä Hangon kalliolla on nousemassa arkkitehti Kajavan tyylikäs asuinrakennus. Ammattimies tietää, kuinka rakennuksesta tulee asiallinen ja lämmin. Karhuntaljaa on katossa sijoitettu suoraan kattotuolien väliin, jossa reunapuristus pitää sen paikoillaan ilman lisäkiinnitystä. Tehdasvalmisteinen puutalo. Tämänkin seinissä käytetään karhuntaljaa, ja hyvältä se näyttääkin. Päälle kiinnitetään erikoislevyt, joista vähällä vaivalla syntyy kaunis sisäpinta. Myös kivitalossa voidaan karhuntaljaa käyttää menestyksellä. Puolen kiven kalkkihiekkatiilen ulkopuolelle sijoitetaan karhuntalja, jolle rakennepaksuus on määrätty 9 senttimetriksi. Karhuntaljan kiinni pitämiseksi työn aikana käytetään pyöröteräskiinnikkeitä. Ulkopuolelle muurataan myös puolen kiven kerros kalkkihiekkatiilistä. Moniin eri käyttötarkoituksiin soveltuu lasivillaköysi. Ikkunakarmin tilkkeeksi se työnnetään rakoon puulastalla. Näin syntyy ilmavuodoton yhtenäinen eristys. Putkieristys voidaan myös suorittaa lasivillaköydellä. Köysi kiedotaan putken ympärille ja sidotaan ohuella langalla. Päälle levitetään massa ja se päällistetään vielä harsokankaalla. Eristys on valmis ja voidaan se massan kuivuttua suojata joko maalauksella tai alumiinilevyllä. Eristysvaipat on valmistettu käyttämällä karhuntaljan sideaineita. Lasikuituvaipa asetetaan putken päälle ja sidotaan rautalangalla. Putkien mutkat voidaan eristää sahaamalla lasikuituvaipasta sopivia sektoreita. Ja tämän jälkeen voidaan taas jatkaa putken suoran osan eristämistä. Päälle kiedotaan harsokangas. Pintakäsittelyyn käytetään piippusavea tai muuta sellaista. Näiden valtavien säiliöiden eristäminen on suoritettu teknillisillä lasivilla-matoilla. Säiliövaunujen eristystä varten hitsataan ensin kehikot. Kun eristysmatot on sijoitettu paikoilleen, kiinnitetään kehikkoon alumiinilevyt. Vaunut ovat valmiita otettavaksi käyttöön. Missä on eristettävä lämpöä, kylmyyttä tai ääntä, siellä löytävät lasikuitutuotteet käyttöalueensa.